joukkue yrittäjiä jäämään pelaaja palkitsee tapoa. Ketterä ensimmäinen maalintekijä 32, Ville Paalanen. Syöttäjä 93, Eugen Sonjel ja 22, Jesse Koskinen. Aika 6.13. Ketterä toinen maalintekijä 25, Olli Jokinen. Syöttäjä 73, Ville Immonen. Aika 8.02. Aikalisä päättynyt. Thank you.
21, Tomi Sovustajärvi 2 minuuttia, Koukkaaminen, aika 11.12. Thank you.
Ensimmäisellä erätaulolla heti jäänajon jälkeen meille esiintyy KV Taitoluistelija Sonja Nuskvist. Thank you.
KV 12 Akseli Mattila 2 minuuttia korkea aina. Aika 18.36.
Kakkonen, 2 minuuttia, maalin tahallinen siirtäminen, aika 22.47. Korjataan rangaistuksessa ajaksi 12 asetti Markkila. Ketterä, 3. maali, maalintekijä 11, Arttu Reponen. Syöttäjä 3, Jarno Oisio ja 77, Riku Rissanen. Aika 24.17. Thank you.
Ketterä 11, Arttu Reponen 2 minuuttia, kiinni pitäminen, aika 27.32.
Thank you.
Toinen erä viimeinen peli kohti. Thank you.
28, 3, 10 sekuntia, polkaaminen, aika 45.00. Thank you.
Thank you.
joukkueet täysin omuisen. Aika 59.25.
Ja näin ottelu on päätynyt tulokseen 3-3 keskellä 4 maalivahtia.